Ja hyvää päivää teille kaikille. Täällä taas Vetsku 10 ja tänään meillä on chestin availu vuorossa. Mä just äsken pääsin Areena 3. Muuten mä olisin oottanut noita muita, mutta toi ihan pakko avata nää 3 chestiä. Niin avataan nää. Eka silver. No, Archer. Ja nyt lopuksi paras. Arroveita, ei kauhean hyvä. No niin, täältä mä otan jotain aika hyvää. Ei täältä kuitenkaan nyt jotain hyvää. Ultan. Tätä mä en kyllä juurikaan käytä. Ja Crownsest. Täältä mä otan aika paljonkin. Että täältä tulisi jotain hyvää. Tombstone. Skeleton. Nyt joku uusi Areena 3 juttu. Pomptower. Tää. Kekkasin, mitä mä tänne laitan. Tää. Tänne mä laitan tän. Bombstonein. Vaikka. Tän tilalle. Ja tän nyt mä tiedän. Tää mun ykkönen. Tästä tulee toi. Tää dekki. Ja sit tänne tulee musketeerin kohdalle toi. Ja sit vielä tää. Tää on aika halpa kuule. Eiku siis aika. Siis mä en tiedä, mä haluan kokeilla tätä. Varmaan heti tipun tälle. Koska mä laitan. Ei ollut järkeä tossa. Toi on ihan OP. Laittaa vaan tohon noin. Joo, mä tuun, oota! Joo! Mä en sanon, että mä tuun niin hävittää. Noin.
niin nopea. No niin, mähän sanon, että mä hävin tän. Tällä. Nyt mä tipuin varmaan täältä, en tippunut. Oikeesti, mä en käytä tota dekkiä. Kakkonen on paras. Koska tää on näistä kaikista halvin. En mä tiedä minkä takia mä käytän tota. Sen takia, että ois paljon parempia. Mutta, kiitos kun katsoitte tän chestien availun ja yhden tommosen. Se ois. Morjens!